IBM-laitteistot, IBM-ohjelmistot, IBM-palvelut sopii kaikille suomalaisille asiakkaille ja sen vuoksi, että meidän ratkaisu ja laitekirjo ulottuu ihan pienimmästä mahdollisesta serveristä suurimpaan mahdolliseen järjestelmään eri asiakkuuksille. Laitteistot ovat erittäin kustannustehokkaita, energiatehokkaita, joustavia ympäristöjä ja elää asiakkaan liiketoiminnan mukaisesti. IBM-ympäristö on rakennettu ympäristötehokkaasti. Ensinnäkin meidän laitteistot on rakennettu kierrätettävistä materiaaleista. Toiseksi laitteiden sisälle on rakennettu automatiikkaa, jotka säästää energiaa. Ja kolmanneksi meidän ympäristöllä pystytään rakentamaan asiakkaalle sellaisia ratkaisuja, jotka toimii tehokkaasti, jopa 90% teholla. IBM Global Financing tarjoaa asiakkaalle erittäin joustavia rahoitusratkaisuja. Ratkaisut voidaan rakentaa asiakkaan projektin, nykytilan tai muiden tarpeiden mukaan. 2011 on ennustettu, että 11 triljoonaa laitetta on kytketty verkkoon, joka tarkoittaa sitä, että maailma monimutkaistuu monella eri tavoin ja tiedon määrä ja datan määrä ja toimintojen määrä kasvaa samassa suhteessa. IBM:n Dynamic Infrastructure on osa meidän Smarter-ohjelmaa, jossa me pyritään IT:n osalta tehostamaan toimintoja ja standardoimaan ja teollistamaan tätä IT-maailmaa. Eli virtualisoimalla, konsolidoimalla, automatisoidumalla saadaan maailmasta IT-osalta selkeästi tehokkaampia ja voidaan keskittää kustannuksia ja työkuormaa sinne, missä se pitää olla, eli bisneksen kehittämiseen.